ihan mitä mahtavaa. YouTubeen jälkeen tulee Ubay, Movistar, Planet ja tykkää itse pelata, joo. Häh, Movistar, Planet, Ubay, meillä on kaikki minä hommamaan, näin, joo. Okei, minä pelasin jonka tässä Robloxia, jonka meillä on tarvitsen ja hankkaa Robloxia. Okei, minä olen ennen pelannut tosi paljon peliä, piljaisia. Yeah. Minä tykkäsin pelaa piljaisia kerroksessa. Minä en ole tykännyt ennen pelaa Uno-lottia, skippuja ja kippepeliä yhtä aikaa. Tykkää käydä lähtöä sen edelleen, mutta